Nonni, tässä on tämä kertotaulutaulukko. Ja tätä voi itse asiassa sen kertotaulun lisäksi niin käyttää tuon jakolaskuarvotusten selvittämiseksi. Eli otetaan nyt vaikka tuo 81 jaettuna 9. Niin mennään täältä. Löydetään täältä 81. Aina kasvaa nämä numerot. Niin 81 löytyy tuolta. Ja sitten se oli 9, eikö ollut? Niin 9 löytyy tuolta ylärivistä, jos seuraa sormella sinne. Noin. Ja takas 81. Ja sitten katsotaan, mitä tuolta sivulaidasta löytyy. Kato, siellä on 9 kans. Eli 9 kertaa 9 on 81. Ja sitten kun se kääntää jakolaskuksi, niin 81 jaettuna 9 on 9.